ainutkertaista. Eli toimitaan huolitsijana Suomen vientiteollisuudelle, tuonnille ja sitten ennen kaikkea transittoliikenne, eli kauttakulkuliikenne on yksi meidän tärkeitä osa-alueita, missä me ollaan vahvasti mukana. Steveco on ehkä niin kuin tunnetumpi satamaoperaattorina kuin huolintaliikkeenä, mutta tätä roolia me pyritään kyllä tässä tulevaisuudessakin vahvistamaan, koska logistiikka ja siihen liittyvät palvelut on yksi tärkeä tukijalka Stevecolle myös tulevaisuudessa. Ja siihen liittyen me pyritään tarjoamaan enemmän tämmöisiä niin kuin logistiikkatalopalveluita, eli kokonaisvaltaisia logistiikan ratkaisuja. Eli asiakas voi periaatteessa ulkoistaa meille koko logistiikkansa. Me hoidetaan tavara esimerkiksi Kaukoidästä Suomeen, varastointi tai välivarastointi ja sitten lopullinen kuljettaminen asiakkaalle oli sitten Suomessa tai Venäjällä. No yleensä meidän asiakkaat ottaa totta kai antaa meille toimeksiannon. Eli he ilmoittaa, että mitä tavaraa sieltä tulee tai mihin se on yleensäkin menossa. Että lähteekö se täältä sitten junalla vai autolla eteenpäin. Ja moni on tilannut myös kuljetukset suoraan meidän kautta, että me järjestetään silloin tuo kuljetus sitten määränpäähän. Olisi sitten junalla tai autolla. Ja sitten tehdään tarvittavat dokumentit sille, että onko se sitten lähtee tirkarneella, eli tästä autolla eteenpäin tai sitten tosiaan junakuljetuksiin varten dokumentti. Logistiksella on tällä hetkellä omia toimistoja on Helsingissä, Kotkassa, Haminassa, Imatralla, Kouvolassa ja Lappeenrannassa. Sekä sitten meillä on OOO Steveco, eli meillä on oma yhtiö Venäjällä, mikä toimii lähinnä myynti kautta tukitoimintona. Ja sen lisäksi meillä on tuossa viime vuoden lopulla avattu Riigaan oma toimisto, mutta me toki toimitaan maailmanlaajuisesti meidän agenttiverkoston kautta. Нет, спросите Синфо, мы другой фирма. Угу. Да. No siitä on kyllä kauan aikaa jo, mutta se oli kyllä aika jännittävää, kun taisi olla Moskovan sirkus, mikä lähti tonne Eurooppaan kiertueelle ja ne tuli Haminan kautta sitten tuosta Vaalimaalta yli ja siellä oli
kauheasti tavarat oli konteissa pakattu, mutta siellä tuli myös eläviä hevosia, sirkushevosia. Ja se oli tosi mielenkiintoinen se paperityö, kun totta kai piti olla eläinlääkärin todistukset ja eläinlääkärit rajalla katsomassa. Ja sitten Tullin kanssa mietittiin yhdessä, että mihin voidaan sijoittaa ja sataman kanssa, että minne ne täällä voidaan sijoittaa, kun ne on karanteenissa, ne elävät hevoset, vaikka ne oli niissä kuljetusautoissa. Mutta niillä sitten paikka löytyi kylläkin. Ja kuljetustarpeita varten meillä on laaja alihankintaverkosto. Venäjälle suuntautuvan liikenteen osalta meillä on pääasiassa venäläisiä alihankkijoita. Tietysti kotimaassa ajetaan kotimaisten alihankkijoiden kanssa. Ja näiden pitkäaikaisten alihankkijoiden kanssa meillä on osalla sitten tehty sellaisia sopimuksia, että me ollaan myös saatu meidän Steveco Logisticsin logot laittaa heidän autojensa kylkeen. Eli esimerkiksi Venäjälle suuntautuvassa liikenteessä meillä on useamman kuljetusliikkeen kanssa useita autoja, mitkä on teipattu Steveco Logisticsin logoilla ja väreihin. Ja sen lisäksi sitten meillä on kotimainen alihankkija, joka itse asiassa ajaa tässä Kotkan alueella Kotkamilsin liikennettä, niin hänen autojaan on myös teipattu sitten Steveco Logisticsin väreihin. Mulla on nyt tällä hetkellä sellainen iso asiakas, yhdysvaltalaistaustainen asiakas, jolla on sitten Euroopan tehtaiden tavaraa sitten toimittaa Venäjälle. Ja ne tulee tänne meidän Haminan varastoon, josta ne sitten ne puretaan konteista ja sitten varastossa käsitellään, puretaan varastoon ja sitten sieltä sitten taas tarvittaessa lastataan asiakkaan ilmoitusten toivomusten mukaan niin sitten edelleen trailereihin. Ja ne on tuonne Moskovan suuntaan sitten Venäjälle menossa. Joo, itse asiassa nämä valmistetaan tuolla Keski-Euroopassa nämä tuotteet, että se asiakas on se tavallaan yhdysvaltalainen yritys, mutta Euroopan toimisto on sitten meihin yhteydessä ja nämä sitten toimitetaan nämä kontit sitten Kotkan satamaan, tuonne Mussaloon tulee, josta ne sitten tulee autoilla tänne Haminaan ja täällä ne sitten puretaan meidän varastoon. Ja varastoidaan siellä sitten tietyn aikaa ja sitten asiakkaat ilmoittaa tietyt orderit, tämmöiset shipmentit, joiden perusteella ne sitten lastataan venäläisiin autoihin, mitkä tulee hakemaan sitten täältä meidän varastosta. Tärkeä kehittämisen kohde, mikä logistiksin puitteissa tässä on selvitelty jo jonkin aikaa, mikä muualla Baltiassa toimii tällä hetkellä hyvin, on erinäköiset konttijunat ja junayhteydet satamista eritoten Venäjän isoihin kaupunkeihin, niin se on yksi semmoinen kanssa logistiksin isoja kehityshankkeita, että saataisiin nimenomaan Kymenlaakson suunnat, Kotka-Hamina satamasta säännöllinen konttijunaliikenne käynnistettyä esim. Moskovaan. Tänään on tiistai, tänään on tullut Antwerpenista Belgian laivan ja sekä myös Englannin laiva. Ja toisin päivin tulee Saksan laivat ja semmoista. Että sitten odotellaan näitä laivaposteja ja tullidokumentteja ja muuta, että mitä sieltä tulee ja tehdään tarvittavat. Tullimuodollisuudet ja muut. Проблемы через 2 часа что-то, я не понимаю, в чем проблема-то, не скажете? Маленький проблем, да. Я думаю, может быть, через... Нет, а в чем проблема?
viranomaisten kanssa meillä tietysti on hyvä ja pitkäaikainen yhteistyö ja ollaan mukana Tullin kumppanina kumppanuusohjelmassa ja sekä ollaan myös saatu AEO-status. AEO-status liittyy tähän turvallisuuteen ja tavallaan täytetään ne vaatimukset, mitä tällaiselta AEO-toimijalta vaaditaan. Eli Tulli varmaan tästä kertoo tarkemmin itse. Tullihan on toiminut täällä Haminassa jo viime vuosina alkupuolella satamaliikenteessä. Ensin lähellä keskustaa Tervasaaressa sekä sitten vuodesta 78 täällä Syväsatamassa. Ja tällä hetkellä ollaan täällä uudessa porttirakennuksessa, johon muutettiin noin 10 vuotta sitten. Tullia työllistää kaikista eniten tämä transiittoliikenne Aasiasta Venäjälle ja näihin entisiin ilmaihin. Eli tulliselvitys on lähinnä Tirkarneen passitusavauksia tälle transiittotavaralle. Tavara kulkee kumipyörillä sitten Haminasta lähinnä Vaalimaan Nuijamaan kautta Venäjään. Tämän tulliselvitystapahtumien lisäksi Tullilla on monia muita tehtäviä eri viranomaisten lukuun. Muun muassa satamissa Tulli suorittaa rajatarkastukset ja rahtialuksille sekä tekee myöskin merimiehille viisumit kautta kulkua varten. Tämä prosessi kulkee rekkaliikenteen osalta siten, että kuljettaja tuo lastintoimittajat saamansa dokumentit tämän Tullille. Tulli käsittelee paperiversiot. Tirkarnehan on nykyisellään paperisena sekä sähköisenä versiona. Ja Tirkarne on siitä erikoinen paperi, että se toimii myöskin Venäjän liikenteessä. Eli samalla dokumentilla kulkee Suomesta Venäjän. Tullillahan on kolmenlaisia asiakkaita. Käteisasiakkaat, avainasiakkaat ja kumppaniasiakkaat. Eli käteisasiakkaat maksaa käteen kaikki maksut, tullit ja verot. Avainasiakkailla on tiettyjä sopimuksia, ovat luottoasiakkaita. Ja sitten meillä on näitä erityisiä isoja ja säännöllisiä tullissa kävijöitä, joiden kanssa on sovittu tällaista kumppanuudesta. Ja se sisältää myöskin Tullin asiantuntijoiden avustuksella tehtävät prosessien kartoitukset ja varmistetaan sitten tämän asiakasfirman kanssa, että tulliasiat toimii hyvin ja määränpäin on se, että ensimmäisellä tullikäynnillä asiat hoituu oikein. Ja tästä tämä yritys on tiettyä imakoitua yrityksenä, joka hoitaa tulliasiansa hyvin, eli sitä voidaan myöskin käyttää jotenkin markkinoinnissa. Riskianalyysin perusteella tehdään fyysisiä tarkastuksia sekä myöskin sitten tullivarastovalvontaa suoritetaan sitten asiakirjatarkastuksia sekä fyysisiä tarkastuksia. Ja myöskin täällä Tirkarneella niin autothan sinne töidään lähtiessä ja sitten poistumispaikalle, eli rajapaikalla Vaalimaan, Nuijamaan. Tarkistetaan, että sinne on ehjä ja sillä varmistutaan, että tavara ei ole poistunut eikä sinne ole lisätty mitään. Haminassa ei ole läpivalaisuuslaitteita kiinteitä, mutta liikkuva läpivalaisuuslaite saadaan Nuijamaalta pyydettäessä. Eli se tulee suht nopea muutamassa tunnissa. Kalle Unto,
kuitti. Siellä on 2230. 13 006. Kontit saadaan avata aina tullun oikeuksien tarkastukseen myöskin ilman läpivalaisua, eli voidaan aina voi, jos herää epäilys, että asioita ei ole kohdalla, niin voidaan avata kontti ja tehdä tavaran tarkastus. Haminassa näitä suurimpia takavarikkoja on ollut viime aikoina muutama vuosi sitten usean miljoonan savukkeen takavarikoita. Ja nämä on tapahtunut Venäjältä tulleista tyhjissä perävaunuissa, eli laivalla Pietarista Haminan satamaa, ja siellä meidän riskianalyysin perusteella otettu tarkastukseen ja poimittu sieltä sitten ilmoittamattomat tavarat piilotettuna pois. Todella hyvin ollaan tullilta kyllä palvelua saatu. Kansanomaisesti voisi sanoa, että me tuotetaan tämmöisiä avaimet käteen räätälöityjä kokonaisuuksia asiakkaille, ja se kokonaisuus voi olla yksi ahtaus. Operaatio konttilaivalle, niin kuin tässä nyt on hyvin tyypillinen konttifiideri työn alla, parasta aikaa, mitä kahdella nosturilla tehdään, ja silloin meidän osuus rajoittuu tähän operaatioon, mikä tässä taustalla näkyy. Mutta se voi olla myös jonkun näiden kontin, näillä näkyvän kontin kokonaiskuljetus Kaukoidasta Venäjälle, Suomesta Kaukoidalle, Suomesta USAhan, minne vaan. Unpredictability is one of the great challenges and attractions of the Volvo Ocean Race, and the last 24 hours have been a perfect example. The fleet reached Tropical Storm Alberto with the hope of slingshotting east towards Lisbon, but Mother Nature had other ideas, serving up a brutal night of chaos in the Atlantic. Groupama with a team that managed to profit from the conditions, jibing east just in time and building a 70-mile lead over the rest of the pack. However, as always, the leg isn't over until it's over. Chasing a hat-trick of leg victories, Puma are the closest team to Groupama. Having weathered the worst of the storm, and with the prospect of gaining on the leaders, it's time to get the chase on again. The unpredictable weather was continuing to force the fleet to deviate from the rum line between Miami and Lisbon. A high pressure system was forecast, and with it could come the possibility of a split fleet. The fleet are almost halfway through the 3,500-mile journey from Miami to Lisbon, and as always, the race is a combination of marathon and sprint. 7 days of sleep deprivation and constant physical strain are testing our athletes' endurance levels to their limits. Sometimes the race is just about holding on. So hopefully we're gaining on the others for the next get or two. However, this race, Puma have rarely done things the easy way. A minor breakage won't deter them though. We're just lining up wind in these big waves in the Gulf Stream. We had the jib tack strop broke, this holds the tack. We had a safety on, which was good. We left that from the last time it happened, but it still blew up about a meter. We are up and running.
half an hour or so. Good luck. Puma were having a good stretch in this leg. They ignored the way of Abu Dhabi's 80-mile plus advantage to reduce their deficit by over half. Been doing, I think we've been averaging about 23 knots, and we've been around 3 knots faster than everybody for this watch, so pretty happy. The fleet are readying their end game for leg 7. The position's tight and the pressure mounting. Some of the fastest conditions of the race powered the boats towards Lisbon. However, a ridge of light air still to come means there's still a few more twists in store before Portugal. Averaging 23 knots, we're just all blistering towards Portugal right now, just ripping. So every once in a while you gotta sit back and enjoy it, pretend you're not in a race. We'll try that for a couple seconds and then we'll get right back in the race again. With 7 legs now completed and over 90% of the course sailed, the closest ever Volvo Ocean Race will come down to the final 2,500 miles and 3 inshore sprints. And with 4 boats in with a shot of winning, points have never been more crucial. Telefonica's 6-month grip on the overall lead came to an end, with new pace setters Groupama taking second from Miami to Lisbon, while Iker Martinez's crew had to settle for 4th. The scoring system for the 2011-12 race ensures there's still plenty of scope for a reshuffle. The offshore legs offer 30 points for first, 25 for second, 20 for third, and so on down to 5 points for sixth. For the import races, it's 6 points for first, 5 for second, 4 for third, and down to 1 point for sixth. With 2 wins, a second and a third from the last 4 offshore legs, Puma Ocean Racing powered by Berg are serious contenders. They've scored more points than any other team in the last 2 months and now sit third in the rankings. Ainutkertaista.